No kyllä se lisää semmoista niin kuin kansalaiskeskustelun mahdollisuutta, mutta siinä on niin kuin paljon eri ulottuvuuksia. Ja jos nyt lyhyesti muutamaan kohtaan kiinnittää huomioon, että kohtaako nyt sitä yhteiskunnallinen eliitti, päätöksentekijät ja kansalaiset siellä verkossa. Että verkossahan nyt kuka tahansa saa periaatteessa sanoa mitä hyvänsä, mutta jos häntä ei kuuntele kukaan, niin onko sillä silloin yhteiskunnallista merkitystä? Eli tämä niin kuin on tietysti demokratiassa tärkeää, että paitsi että saa sanoa jotain, niin tulee myös kuulluksi sen asiansa kanssa. Ja verkko saattaa myös erilaisia ryhmiä pikkusen eriyttää jopa toisistaan, että siellä samanmieliset kokoontuu yhteen, semmoista demokraattista keskustelua ei synny. Ja sitten ehkä vielä yhtenä voisi lisätä, että jos ajatellaan niin kuin tämmöisen demokratian näkökulmasta, että kuitenkin meidän niin kuin verkkoa hallitsee aika suuret yritykset tällä hetkellä, ehkä nyt Google ja Facebook, niin kuin nämä suurimmat, niin nehän ei mitenkään niin kuin välttämättä demokratiaa aja tai edistä. Pikemminkin voi käydä jopa päinvastoin, koska heillähän olisi mahdollisuus säädellä ja hallita hyvin monin tavoin tätä meidän informaation kulkua ja käyttöä.